Tervepä taas. Perho tuli metsään pitkästä aikaa. Ja homman nimi olisi yön yli reissu Nuuksion kansallispuistossa. Jossain täällä Holmasaarijärven tai Isoholman maisemissa. Tämän reissun ideana on periaatteessa se, että mä pääsisin kokeilemaan muutamaa uutta varustettavaa. On keitintä ja telttaa, niin vähän kivempi saada enemmän kokemusta niiden kanssa ennen kuin lähtee pidemmälle reissulle. Kiva lampi. Ja tälläkin kertaa mulla on mukana mun Expedin Lightning 60 rinkka. Koko mun varustelistan sisältö mahtuu kätevästi tonne sisään. Lounasta on paikka ja ajattelin kokeilla tämmöstä Blåbandin märkäruokaa. Swedish meatballs with creamy potatoes. No, lämmittää sen tuolla. Lounastauko on pidetty ja siirryin tuolta Holmasaarijärveltä vähän poispäin. Siellä oli taas täysmiehitys meneillään. Onpa tumma pilvi. Noniin, tässä olisi nyt Isoholma. Meidän telttani tähän.
Siinä on teltta, kiilot, kaaret. Ei ole mikään maailman kevyin teltta, mutta se täyttää mun vaatimukset. Vauden teltta. Sisäteltta nousee ulkoteltan kanssa samaan aikaan pystyy. Kaaret on ulkopuolella. Ja tää on tehty polyesteristä eikä nailonista. Tarkoittaa, että se kastuessa ei veny läheskään yhtä paljon. Tän teltan kanssa tulee 4 kaarta, 2 päätykaarta ja 2 suht suoraa kaarta, joista toinen on lyhyempi. Ja tää oranssi kautta punainen merkkaa sen, että se on siihen lyhyempää. Tässä olisi tosiaan se lyhyempi kaari. Noin 2 päätykaarta ja sitten tää pidempi tänne taakse. Ja tässä vaiheessa se on myös itsestään seisova. Tarvii kun pistää muutamat kielat, niin se on siinä. Toinen eteinen on tosiaan korkeampi ja isompi kuin toinen. Tämä meikäläisen teltta on tosiaan Vauden Low Chapel L1-2B. 3 vuoden ajan teltta. Mulla on tuolla sisällä nyt Thermarestin Neo Air, mikä X-Term Max. Eli se isompi koko. Ja toisin kuin muissa teltoissa, tai toisin kuin monessa muussa teltassa, niin tässä on lähes pystysuorat päätyseinät. Vähän niin kuin MSR:n Habahabassa. Et nyt kun mulla on toi setti tuolla sisällä, niin on ihan hyvin tilaa noissa päissä. Ei ole tosiaan siitä vaaraa, että sisäteltta koskettaisi makuupussia, eikä se sisäteltan kangas on niin kuin naama edessä, kun herää aamulla. Ja vaikka tämän teltan tämänpuoleinen seinä on matalempana tämä, niin mä pystyn ihan hyvin istumaan tässä ilman, että toi katto osuu päähän. Se on aika jees. Ja tosiaan nämä eteiset saa rullettua ihan kokonaan sivuille ja tässä on tosi isot sivuovet, mistä mä tykkään tosi paljon. Sitä on aika lähellä Fjällrävenin Abisko View 2, mutta vähän kevyempi, vähän eri matskuu. Ja plus nämä kaaret on vähän eri tavalla tässä Vauden teltassa. Nämä Hilleberin tyyliset myrskynörot mä lisäsin itse. Se mitä tän teltan kanssa tuli, niin ne oli kyllä ihan karmeet. Tuossa nyt näkyy vähän toi katon erilainen geometria. Mulle sanottiin, että se parantaa ilmanvaihtoa teltan sisällä. Täytyy huomenna ottaa tää sisäteltta irti ja katsoa miltä tää näyttää ilman sitä. Koska nythän tätä periaatteessa ei tarvitse, kun jo hyttysi. Siinä on tosiaan tommonen klipsi.
Päivälliseksi täällä Isoholmassa olisi tämmönen pinaattipasta-juttu, johon mä lisään John Westin Jacket Toppersin tuna with a lime and black pepper dressing maku. Sitten on joku Choco Hot Creamy Rich Foam, suklaapanskuja jälkkäriksi ja sitten MSM-tabletti. Joka aamu, joka ilta. On kuullut siitä hyviä käyttökokemuksia, varsinkin yhdeltä tutulta. Et se nimenomaan pitäisi voidella ihmisen niveliä. Varmaan tekee ihan hyvää tuolle mun vasemmalle polvelle. Eikä tuossa mun vasemmassa polvessa mitään vikaa vielä ole, et ei ole mitään kipua ja kaikki ok. Mutta tommonen asia kuin nivelrikko, niin mä veikkaan, että siihen kannattaa reagoida nyt, eikä vasta sit kun on liian myöhäistä. Katsotaan nyt, mä oon vähän skeptinen tommosiin ravintolisäjuttuihin, mutta ei se nyt hirveästi maksa kokeilla. Tässä on nyt MSR:n Pocket Rocket 2. Mä tykkään siitä, että tämän liekin saa tosi pienelle, niin on mahdollista hauduttaa ruokaa. Jos mietitte missä kaikki ihmiset on, niin meikäläinen on nyt 2 viikkoa lomalla ja nyt on sunnuntai-ilta, niin jopa Nuuksiossa saa olla vähän rauhassa tähän aikaan. Kuumaa. Tosi kuuma. En ole tosiaan vielä päättänyt, minne lähtisin sitten pidemmälle vaellukselle. On käynyt mielessä Hirvaan kierrostaa Salamajärvellä ja Patvinsuokin. Tai sitten joku ihan muu tuntematon mistä. Saa nähdä. Täytyy sanoa, että tiskaaminenkaan ei ole iso homma tän MSR:n pienen kattilan kanssa. Lähinnä heitän sinne vähän vettä tosta järvestä ja kiehautan sen, tai nyt ainakin lämmitän, niin lähes kaikki ruoanjäämät onkin sit jo irti. Periaatteessa ton harmaan litkun voisi juoda, mutta se nyt ei ole ihan joka kerta tarpeen. Sitten mä viimeistelen sen tommosella pienellä mikrokuituliinalla. Ja hyvältä näyttää taas. No nyt kävin heittää sen kiehautetun veden pois, niin tähän on melkein jo puhdas. Ei oo iso vaiva. Noin. Puhdas. Skarppi ties missä. Täällä alkaa tosiaan tulee jo aika pimeetä. Päivällinen on syöty. Hampaatkin on pesty. Eipä tässä kai muuta. Ei muuta kuin hyvät yöt ja nähdään huomenna aamulla. Hyvää huomenta vaan.
Kello lähenee tuossa kohta 10:30, eli on nukkunut varmaan yli 12 tuntia. Nyt vois väsätä aamupalan. Viime yö oli aika kylmä itse asiassa ja märkä. Kaikki se kosteus tosiaan oikein kerääntyi tänne Isoholmaan. Mä nyt irrotin ton sisäteltan tuolta. Katsotaas. Aika rutkasti tilaa. Täällä on vielä vaikka kuinka paljon tilaa. Jalkojakin voi ihan nostella. Tässä asennossa pää osui vähän kattoa tässä. Ei hassumpaa. Näin se matka taas jatkuu. Kaikki kamat on pakattu, aamupala syöty. Suuntaan tässä takas parkkipaikalle. Otan toisaalta aivan eri reitin kuin mitä eilen kuljen. Tänne päin. Aika viileä tuuli.
Tyyppi taisi olla vähän sitä kesympää sorttia, kun tuli noin lähelle. Olisi pieni lounaan paikka.
meikäläinen alkaa olla pikkuhiljaa jo takas Siikarannan parkkipaikalla, niin tää reissu alkaa olla pikkuhiljaa finaalissa. Eipä tässä kai muuta kuin että kiitos seurasta ja nähdään taas ensi reissulla. Moikka!